Niin, tervehdys myös meidän puolesta. Valen Salmisen Marketta ja toimin Etevan erityispalveluissa kehittämispäällikkönä. Ja mä oon Kariina Lusikka ja johtavana sosiaalityöntekijänä Etevassa. Tämä palveluratkaisu, toimintamalli meillä lähdettiin kehittämään jo, olisi nyt 2012-2014, noin suurin piirtein tämmöinen Eteva Design-projekti. Ja tässä nyt kun kuuntelee näitä teidän kaikkien niin kuin muiden puheenvuoroja, mitä Exotessa puhuitte tästä niin kuin koko laajasta muutosten kentästä, missä ollaan tällä hetkellä, niin ihan sama on toki tässä meillä myöskin. Ja tämä palveluratkaisumalli tietyllä lailla, että se on vakiintunut malli meillä jo tällä hetkellä, mutta toisaalta jälleen ollaan niin kuin uuden edessä ja myös niin kuin tätä ollaan sopeuttamassa ja soveltamassa sitten tähän kaikkeen muutokseen, mitä tällä hetkellä on menossa tuosta vissiin. Ihan pari sanaa alkuun Etevasta. En tiedä, miten hyvin kaikki tiedätte Etevan. Eli me ollaan tämmöinen suuri kuntayhtymä tässä Etelä-Suomen alueella ja kolmen maakunnan alueella. Et tietysti ymmärrettävästi tämä sote-asia on myös meillä aika iso juttu toki tällä hetkellä, eikä ole mitenkään tarkkaa tietoa, että mitä kaikkea tulee tapahtumaan. Ja tässä Päivi mainitsi alussa, että me ollaan palvelun tuottaja, mutta mehän ollaan erityishuoltopiiri myös edelleen, elikkä myöskin palveluiden järjestämisvastuussa yhä. Asiakkaita meillä on noin 1600, henkilökuntaa 1300, asumispalveluita, päiväaikaista toimintaa, perhehoitoa, kehitysvammapsykiatrian palveluita, asiantuntijapalveluita ja hyvin laaja kirjo asiakkaita meillä on. Ja myös tosiaan sitä palvelutoimintaa sitten sen tarpeen mukaan hyvin niin kuin kevyestä aika raskaaseen palveluun. Tämä kartta kuvastaa nyt aika hyvin sitä todellisuutta, missä ollaan ja myöskin, että mihin tarpeeseen tämä palveluratkaisumalli ollaan lähdetty kehittämään. Eli tosiaan meillä on 45 omistajakuntaa ja asiakkaitahan meille tulee myös Etevan omistajakuntien ulkopuolelta. Eli meillä on hyvin pieniä kuntia, hyvin suuria kuntia, resurssit niissä on aika erilaiset. Ja mikä on tarkoittanut sitten sitä, että kun tätä palveluratkaisua lähdetään tekemään, niin siinä lähdetään aina liikkeelle siitä kunnan tekemästä palvelutarpeen arvioinnista ja palvelusuunnitelmasta. Niin se, että miten se pohjatyö siellä kunnassa on tehty, se on hyvin, hyvin vaihtelevaa. Eli tosiaan tämä palveluratkaisu on tullut muun muassa nyt siihen tarpeeseen, että kun asiakas tulee Etevan palveluihin, että se olisi mahdollisimman yhdenvertainen se tilanne aina asiakkaan kannalta. Ja myös tosiaan, kun tätä lähdettiin kehittämään aikanaan, niin oli tarve vahvasti siihen, että läpinäkyvyyttä piti lisätä kuntiin päin. Kun asiakas tulee Etevan palveluihin, niin miten se palvelutuote määrittyy palvelutarpeen arvioinnin pohjalta, niin siihen tämä palveluratkaisu sitten toi hyvän työvälineen. Lähtökohtana on tietenkin aina asiakkaan toiveet ja tarpeet. Olisiko sulla tähän jotakin lisättävää nyt tällä hetkellä? Ja tosiaan on vielä varmaan nyt sen voisin tästä sanoa, eli just tosiaan niin kuin asiakastyön johtamisen kannaltahan tämä on hyvin, hyvin tärkeä dokumentti, että joka tosiaan tuo perusteluja palvelutuotteelle ja toimii palvelulupauksena sekä tilaaja että käyttäjä asiakkaalle. Ja nyt voisin antaa puheenvuoron Kariinalle, joka tosiaan jatkaa nyt sitten tästä palveluratkaisuprosessista ja mitä se ihan käytännössä tarkoittaa. Joo, ihan käytännön työn näkökulmasta sitten. Eli tämä
palveluratkaisu, joka asiakkaalle laaditaan, se on siis sitä, se on toisaalta se lopputulos on siitä myös ihan semmoinen kirjallinen asiakirja, mutta että sehän on semmoinen pitkä työprosessi, mikä siinä tehdään, kun tätä palveluratkaisua tulevalle asiakkaalle laaditaan, niin se tehdään tietysti yhteistyössä aina asiakkaan ja hänen lähi-ihmisten kanssa, voi olla omaisia, lasten kohdalla tietysti huoltajat ja vaikka nykyisen yksikön työntekijät, mistä asiakas on sitten meidän palveluihin tulossa, näiden työntekijöiden asiakkaan tuntemusta siinä hyödynnetään, että yhteistyössä sitä tehdään ja kootaan ja aina toivotaan, että tämä kunnan, kyseisen kunnan, kotikunnan sosiaalityön edustaja olisi mukana, mutta että aina se ei ole sit työajallisesti mahdollista, mutta toivotaan sitä. Ja vastuu työntekijänä tämän palveluratkaisun kokoamisessa ja sen palvelun suunnittelun tekemisessä on meidän yksikön sosiaaliohjaaja tai sosiaalityöntekijä. Usein siinä se tehdään myös työparina jonkun asiantuntijan kanssa, eli asiakkaan tarpeista ja niistä erityisistä asioista, mitä pitää huomioida, kun sitä palvelua suunnitellaan, niin siitä lähtien ehkä sovitaan joku asiantuntija mukaan siihen. Se voi olla autismikuntoutusohjaaja, toimintaterapeutti, AAC-ohjaaja, psykologi, aina siitä asiakkaan tilanteesta ja tarpeesta jo riippuen tietysti. Se palveluratkaisun tekeminen tietysti aloitetaan siitä asiakkaaseen tutustumisesta siellä asiakkaan tai omassa ympäristössä kotona siellä yksiköstä, mistä hän on ehkä meille muuttamassa. Me mennään sinne häntä tapaamaan ja hänen tutustumaan ja häneltä tietoja keräämään. Ja aina hyödynnetään toki se tieto, mikä kunnan sosiaalityöntekijä on jo palvelutarpeen arviointia palvelusuunnitelmaa tehdessään saanut. Eli siitä tietoa lähdetään niin kuin tarkentamaan ja toivotaan, että meillä olisi aina se tieto jo niin kuin käytettävissä, ettei me lähdettäisiin niin kuin kysymään samoja asioita asiakkaalta uudestaan, mitä ehkä häneltä siinä kotikunnassa on jo kysytty. Nämä prosessit on hyvin eri pituisia. Vaihtelee hyvin paljon, eli et voi olla, jos vaikka tulee johonkin päiväaikaiseen toimintaan, se työskentely voi tapahtua lyhyenkin ajan sisällä nopeastikin, ja tietysti aina kiireisissä tilanteissa yritetään saada se palvelu järjestämään nopeasti, mutta sitten jos ajatellaan jotain vaikka pysyvän asumispalvelun tarvetta, henkilö muuttamassa sieltä vaikka ensimmäistä kertaa lapsuuden kodista meidän palveluihin, niin tokihan se prosessi on silloin usein pidempi. Se vaatii tältä asiakkaalta aikaa miettiä sitä muuttoa ehkä omaisilta ja sopivan paikan löytäminen hänelle, niin voi joskus viedä myös aikaa. Et se voi olla tosiaan ajallisesti hyvin eri mittainen tämä prosessi, kun tätä palveluratkaisua tehdään. Mä pohdin vielä tuossa just tämän palveluratkaisun kehittämistä silloin aikanaan ja tosiaan niin kuin se, että kun usein nämä niin kuin tiedot oli aika hajallaan eri dokumenteissa, eri paikoissa, niin tämä toimintamalli toi sen mahdollisuuden, niin kuin toi niin kuin sen välineen siihen, että miten saatiin koottua kaikki se oleellinen tieto palveluiden järjestämisen kannalta siihen samaan dokumenttiin, että se oli sen yksi hyvin keskeinen merkitys. Aivan. Ja sitten kotikunnalla tietysti kotikunta huolehtii siitä asiakkaan palvelusuunnitelman tekemisestä, päivittämisestä, päätösten tekemisestä sitten näistä meidän palveluista asiakkaalle ja tarvittaessa se erityishuolto-ohjelman laatiminen ihan muutaman kunnan osalta vielä on sovittu niin, että se erityishuolto-ohjelma tehdään meidän Etevan toimesta, mutta lähes tulkoon kaikkien kuntien osalta erityishuolto-ohjelmat tehdään siellä kunnan puolesta. Ja tämä ei aina mene niin kuin ihan ajallisesti samassa linjassa sitten meidän palveluratkaisun teon kanssa, mutta toki kun meiltä me palvelupyyntöön vastataan, tehdään tämä palveluratkaisu, suunnitellaan asiakkaalle se palvelu, niin siinä kohtaa sitten on sen palveluratkaisun
tietojen pohjalta käydään se keskustelu kunnan kanssa siitä, esitetään se palvelutuote kunnalle, niin toki me silloin jonkinlainen päätös sieltä kunnasta sitten tarvitaan, että me voidaan lähteä sitä palvelua toteuttamaan. Siihen on sitten erilaisia malleja, niin kuin tuossa niin kuin Marketta esitti, miten monta kunta meidän alueella on, niin on monenlaisia erilaisia tapoja sitten, että jotkut kunnat voi lähettää meille vaikka maksusitoumuksen tai jonkun osto-osoituksen tai erilaisia asiakirjoja, mutta kuitenkin ne asiakaspäätökset sitten tehdään siellä kunnassa kunnan aikataulun mukaisesti. Ja tosiaan tämän palvelutarpeen arvion pohjalta sitten suunnitellaan se palvelu ja sitä suunnittelua oikeastaan jatketaan sitten vielä siellä yksikössä, mihin asiakas tulee. Tämä palveluratkaisu tarkistetaan, usein ihan sovitaan siinä vaiheessa, kun tulee ehkä ensimmäisen kerran meidän palveluihin, niin sovitaan muutaman kuukauden, ehkä puolen vuoden päähän joku tämmöinen tarkistustapaaminen, että onko kaikki alkanut niin kuin oli tarkoituskin. Ja joka tapauksessa sitten siinä kohtaa, jos asiakkaan tuen tarpeessa tai vaikka elämäntilanteessa jotain muutoksia tapahtuu, niin sitten on taas uuden tarkistuksen paikka. Ja sitten tässä on oikeastaan nyt lyhykäisyydessään sitten tämä palveluratkaisun rakenne. Eli ensimmäisenä kohtana siinä kuvataan palvelutarpeen arviointia tai asiakkaan tuen tarvetta. Aloitetaan aina selvittämällä asiakkaan omia toiveita, odotuksia sen palvelun suhteen. Kerätään tiedot, kuvataan asiakkaan toimintakykyä, tuen tarvetta, tai oikeastaan aloitetaan niillä voimavaroilla ja vahvuuksilla ja sitten tuen tarpeella ja terveydentila myös siltä osin, kun se on niin kuin tarpeellista tietoa meidän palvelun järjestämisen kannalta. Toisena osana siinä sitten kuvataan se palvelutuote, millä sitten vastataan näihin asiakkaan tarpeisiin. Ja kolmantena sitten on sen varsinaisen palvelun sisällön suunnittelu, joka lähtee niistä asiakkaan omista toiveista, tavoitteista siihen arkeen, mitä hän haluaa, että se sisältää, mitä hän toivoo, mistä hän on kiinnostunut. Ja sitten palvelusta riippuen, on se sitten asumista tai päiväkasta toimintaa, niin sen suunnittelu, noin niin kuin semmoiset ehkä pääkohdat siihen suunnitteluun ja sitten myös tarvittaessa, jos asiakkaalla on jotain semmoisia erityisiä asioita, mitä vapaa-aikaan pitää huomioida ja se vaikuttaa siihen meidän palvelun järjestämiseen myös, niin siihen liittyvät suunnitelmat. Tarvittaessa, jos tarvitaan asiantuntijoita siihen asiakkaan tueksi, niin ne kuvataan siinä suunnitelmassa sekä myös, minkälaista osaamista henkilökunnalta odotetaan tai mitä tarvitaan, minkälaista henkilökunnan osaamista tällä hetkellä on, tarvitaanko sitä siihen jotain koulutusta lisää. Se käydään läpi ja sitten mahdolliset tämmöiset toimintaympäristöön liittyvät muutostarpeet. Jos ajattelee tätä henkilökunnan osaamisen tarve, niin tämä oli varmaan aika semmoinen niin kuin yllättäväkin asia ehkä niin kuin joillekin Etevassa, että tällainenkin asia otettiin mukaan tällaiseen niin kuin asiakasdokumenttiin. Ja ehkä siinä olikin vähän semmoista ristiriitaa ehkä ensin siitä, että kuuluuko nyt tällainen asia tänne. Mutta ainakin itse näen, että tämä oli hirveän tärkeä asia yhdistää tähän nimenomaan, että se osaamisen tarve lähtee sieltä asiakkaiden tarpeesta ihan oikeasti. Mennäänkö eteenpäin? No sitten vähän tarkemmin tästä palvelutarpeen arviointiosuudesta tai tuen tarpeen arvioinnista. Tosiaan siinä lähdetään niistä asiakkaan esittämistä toiveista sen palvelun suhteen, mitä odotuksia hänellä on, mitä tarpeita, mitä mielenkiintoja, mistä hän ei ole kiinnostunut. Jos ajatellaan vaikka päiväaikaistoimintaa, on tärkeää tietää tietysti ne asiat, toki kaikissa muissakin palveluissa. Ja niin kuin Marketta sanoikin, niin tätä palveluratkaisumalliakin tässä on kehitetty
koko ajan ja nyt taas tämän kehitysvammalain muutoksenkin myötä taas tarkasteltiin niin kuin tätä uudestaan ja mietittiin, että onko jotain asioita, mitä meidän pitäisi tässäkin niin kuin eri tavalla miettiä ja huomioida. Ja ollaan otettu tähän niin kuin mukaan entistä enemmän se puoli ihan niin kuin kirjauksiinkin ja tähän lomakkeen sisältöönkin, että pyritään siinä alkuvaiheessa jo selvittämään se, että millä lailla asiakas itse haluaa, millä lailla kykenee osallistumaan tähän koko prosessiin, tähän palvelun suunnitteluun ja millaista apua tukea hän tarvitsee siinä voidakseen niin kuin siihen osallistua. Ja pohditaan myös niin kuin, oikeastaan koko ajan nyt sitä, että millaisia ne työskentelytavat on, että me voitaisiin, ei välttämättä useinkaan ole niin kuin semmoinen hyvä tapa, joku semmoinen palaverikäytäntö, missä yhdessä ollaan ja suunnitellaan, vaan asiakas todennäköisesti mieluiten vaikka kahden kesken pienessä porukassa kertoo tai välittää niitä tietoja, mistä hän on kiinnostunut, mitä hän haluaa. Niin me yritetään siinä alkuvaiheessa ihan selvittää se, että voidaan niin kuin, että asiakas oikeasti on siinä mukana. Ja tämä on semmoinen kysymys, mikä on myös tämän VAMO-hankkeen kautta tullut hyvin keskeisesti nyt mukaan sitten tämän toimintamallin kehittämiseen, että miten tosiaan asiakas osallistuu ihan sen koko palvelusuunnitteluprosessin ajan. Ja sitten toimintakykyä me kartoitetaan ja kuvataan ja kirjataan. Me hyödynnetään siinä tätä ICF-luokituksen suoritukset ja osallistuminen osa-alueen otsikoita. Niitä on 9 kappaletta muun muassa. Tässä on mainittu nämä oppiminen ja tiedon käyttäminen, viestintä, liikkuminen, etc. Ja jokaisen niiden osalta niin kun ensin sitä asiakkaan voimavaroja, vahvuuksia sillä osa-alueella kuvataan, kootaan sitä tietoa ja sitten toisaalta sitä tuen tarvetta niillä kyseisillä osa-alueilla. Ja sitten aina mietitään se mahdollisten kohtuullisten mukautusten tarve. Ja terveydentilasta toki semmoiset tiedot kartoitetaan ja kirjataan, mitkä on välttämättömiä sen meidän palvelun järjestämisen kannalta. Kuten jonkinlaiset, tai jos tarvitsee jossakin erityistä hoitoa, siihen liittyvät seurannat, hoitotahot, terapiat, apuvälineet, tämän tyyppiset asiat. Ja tämän ykkösosan oikeastaan pohjalta, sen tuen tarpeen kartoituksen pohjalta, meille sitten syntyy se näkemys siitä, että mikä on se meidän palvelutuote, jolla tämän asiakkaan tuen ja avun tarpeisiin, sen palvelun tarpeeseen voidaan vastata. Ja tässä kohtaa kuvataan se, minkälainen palvelu se on. Ja meillä tosiaan on Etevassa näitä palveluita aika lukuisa määrä, että esimerkiksi asumispalveluissa on 18 palvelutuotetta, toki siinä on erikseen lasten ja nuorten ja aikuisten ja on lyhytaikaista ja pitkäaikaista, mutta on kuitenkin myös hyvin semmoista kevyttä tukea antavaa palvelua ja sitten vähän vaativampaa palvelua. Eli se on aika kuitenkin semmoinen, tämä on tärkeää, että meillä on hyvät perustelut sille ja toki täytyy olla, että kun me määritellään se palvelutuote, millä me siihen asiakkaan tuen tarpeeseen vastataan. Ja tämä on varmaan semmoinen ikuisuuskysymys aina tietysti, kun kuntien kanssa neuvotteluja näistä tuotteista käydään, niin että sitä perustelua aina tarvitaan ja näkemykset voi olla hyvin erilaiset myöskin, niin siihen tämä malli on ollut ihan hyväksi havaittu. Ja aina se tosiaan ei ole ihan helppoa se palvelutuotteen määrittely. Ja silloin sitten, jos se on vaikeata, niin me sitten vielä tässä on listattukin ne välineet, mitä voidaan vielä hyödyntää, käyttää apuna. Ei niin, että ne antaisi jonkun suoran vastauksen ja pistemäärän suoraan, mutta apuna voidaan käyttää. Että meillä on tämmöinen pisteytystyökalu, millä arvioidaan sitä tuen ja avun
määrää, saadaan siitä tämmöiset suuntaantavat tukituntien määrät. Jonkin verran käytetään tämmöistä kellotusta, eli mitataan sitä aikaa työntekijän, tai sitä aikaa, mikä tarvitaan asiakkaan tuen tarpeeseen vastaamiseen päivittäin. No Rain tuomaa hyötyä on tarkoitus selvittää, ja nyt myös sitten pilotoidaan tätä siis arviointia, mikä on ollut jonkin verran käytössä Etevassa aikaisemminkin. Ja siitä tehtiin semmoinen pieni pilotti tuossa muutama vuosi sitten, mutta sitten oli sen käännöksen kanssa vähän mutkia matkassa, ja nyt ollaan yrittämässä sitä sitten uudelleen, ja nämä on myös tämän Vamo-hankkeen yhteydessä sitten sekä Raita että tätä Sissiä ollaan pilotoimassa. Ja sitten viimeisenä kohtana tämä palvelun sisällön suunnitelma. Tehdään yhdessä sitten jo sen tietysti siinä asiakkaan ja sen tulevan yksikön kanssa. Eli tässä menee koko ajan niin kuin rinnakkain kuitenkin se työ meidän sosiaaliohjaajalla tai sosiaalityöntekijällä, että hän lähtee kartoittamaan, että mikä on se paikka, mikä on se sopiva paikka, missä tämä palvelu voidaan sitä asiakkaalle tuottaa. Ja tietysti, että koska se on mahdollista, että koko ajan se työ siinä menee ja tutustumiskäynnit totta kai siinä myös. Tähän suunnitelmaan kirjataan taas ensimmäisenä ne asiakkaan toiveet ja tavoitteet sen arjen suhteen ja sitä myös sitten tarkennetaan siellä tulevassa yksikössä yksi työskentelyn avulla vielä yksityiskohtaisemmaksi. Ja huomioidaan ne asiat, missä sitten erityisesti henkilön itsemääräämisoikeutta tulee tukea, mitkä on ne tärkeät asiat hänelle. Tässä kuvataan, jos on asumisesta kysymystä, päiväaikaisesta toiminnasta, toisaalta se yksikkö, millainen yksikkö se on, miten soveltuva se on asiakkaalle, vaikka päiväaikaisesta toiminnasta, vähän sitä toimintaa, mitä siellä on, millaista päiväohjelmaa, minkälainen henkilökohtainen ohjelma ehkä asiakkaalle on tarpeen tehdä. Ja taas siihen vapaa-aikaan liittyviä suunnitelmia myös, ja nämä asiantuntijoiden käyttö ja henkilökunnan osaamisen tarve, ne tulee tähän kohtaan, mistä äsken puhuttiinkin. No niin, sitten mennään meidän viimeiseen dian tässä ja vähän pohdintaa nyt siitä, että mikä se tämän hetken tilanne on, että miten tämä palveluratkaisu nyt sitten istuu tähän palvelu- ja hoitosuunnitelmakuvioon, eli nyt kun tuli tämä kehitysvammalain uudistus, jonka mukaan sitten tosiaan tämmöinen palvelu- ja hoitosuunnitelma laaditaan kaikille asiakkaille, niin kuntahan sen jo voi niin kuin aloittaa, ja mikä tietysti huomioidaan Etevassa. Ja tuossa on nuo asiat listattuna, mitkä lain mukaan sinne palvelu- ja hoitosuunnitelmaan tulee kirjata. Eli tosiaan nyt tämä palveluratkaisu, että meillä on sellainen ajatus, että se on osa tätä palvelu- ja hoitosuunnitelmaa. Että nyt ne kaikki tavallaan se, että koska tietysti itsemääräämisen edistämisen kannalta on hyvin, hyvin tärkeää, että otetaan huomioon jo niin kuin se, Tieto, että mitä se palvelun järjestäminen vaatii. Että on niin paljon itsemääräämisoikeuteen tietysti, ja niin kuin sen toteutumiseen vaikuttaa se, että on oikeat tarpeenmukaiset palvelut asiakkaalla. Ja tavallaan, että me mielletään niin kuin tämä palvelu- ja hoitosuunnitelma semmoisena niin kuin laajempana niin kuin kokonaisuutena, että jos tämä palveluratkaisu muodostaa niin kuin semmoisen ehkä vähän ylemmän tason dokumentin tavallaan siinä niin kuin palvelujen järjestämisen kannalta, ja sitten taas se toteuttamissuunnitelma on sit sitä yksikön sitä arjen suunnitelmaa sen asiakkaan kanssa ihan siinä lähiarjessa.
Mutta meillä on ollut aika paljon näitä eri asiakasdokumentteja, ehkä osittain tietysti on varmaan aina jonkunlaista muutosvastarintaa, ja että kun on joitakin, että on totuttu tekemään tietyllä tavalla, ja sitten kun tulee uudistuksia, niin sitten otetaan uudet käyttöön, mutta ei aina niin kuin osata luopua täysin niistä vanhoista sitten myöskään. Niin me ollaan sellaisessa pienessä viidakossa oltu nyt tässä viime aikoina, ja nyt on pyrkimyksenä yhdistää näitä dokumentteja, ja että meillä on tosiaan yksi yhteinen palvelu- ja hoitosuunnitelma, ja myöskin, että tämä palveluratkaisun tiedot olisi osa sitä. Että tässä jo aikaisemminkin oli puhetta siitä, että miten on tärkeää integroida sitä tietoa yhteen, ja niin kuin, että ei ole, tiedot ei ole hajallaan, että se ei ole asiakkaan kannalta hyvä, ei henkilöstön eikä johtamisen näkökulmasta, että se ei ole, niin kuin, se ei ole kenenkään kannalta hyvä asia, että se on niin kuin pirstaloituneena se tieto eri puolilla. Mutta tämä on se meidän tilanne tällä hetkellä, ja tosiaan tämä palveluratkaisu toimintamalli noin pääpiirteittäin. Kiitokset. Ja nyt kysymyksiä. Kestää hetki. No niin, oikeastaan minua kiinnostaa tämä asiakkaan kuntoutuminen, että miten te seuraatte nyt sitä, että me on nyt Oulussa lähdetty jo muutaman vuoden ajan tekemään, no nyt kilpailutettiin nämä asumispalvelut ja tavallaan sinne hinta määriteltiin tuotantokustannusten mukaisesti, mutta se palveluntuottajat kilpailevat nyt laadulla, eli sinne on rakennettu erilaisia laatuasioita nyt siihen palvelusisältöön, mutta että se mua niin kuin kiinnostaa, että miten te seuraatte nyt asiakkaiden kuntoutumista, kun meillä on niin kuin Oulussa laitospuoli purettu kokonaan pois, meillä on kehitysvammaiset nyt erilaisissa asumispalveluissa, ja nyt uutena asumispalveluna on vielä sosiaalinen kuntoutus otettu tähän mukaan, eli itsenäisesti asuva henkilö omassa asunnossaan saa sitten tiettyä sosiaalista kuntoutusta, että pärjää siellä. Sitten on tukiasuminen erikseen, ja meillä nyt koko ajan tämä tehostetun palveluasumisen osuus vähenee. Palveluasuminen on niin kuin tavallaan myös vähentynyt ja tukiasuminen lisääntynyt, että tavallaan se, että miten te seuraatte sitten teidän palvelun vaikuttavuutta ja tätä asiakkaan kuntoutumista, siirtymistä kevyempiin palveluihin? No siis tämä vaikuttavuuden arviointi, että se on työn alla, se on tietysti aika vaativa asia, toki niin kuin sosiaalipalveluissa ylipäätään, mutta meillä on semmoinen arjen kuntoutussuunnitelma, sellainen työväline, joka on tarkoitettu nyt niin kuin pääasiassa niin kuin niille asiakkaille, ketkä on kaikkein näillä niin kuin raskaimmilla palvelutuotteilla. Ja siellä on tätä GAS-mittaria käytetään. Eli tosiaan kun tavoitteet asetetaan ja asiakkaan omat tavoitteet ja sitten niiden toteutumista seurataan. Et se on nyt niin kuin yksi sellainen työväline, mutta tätä GASia ollaan vasta niin kuin käyttöön ottamassa. Ja meidän kehitysvammapsykiatrian palveluissa, mikä on nimenomaan tämmöistä niin kuin kuntouttavaa palvelua, mitkä on niin kuin tällaisia niin kuin palvelujaksoja, eli se ei ole niin kuin tämmöistä pitkäkestoista asumispalvelua, mutta jaksot voi vaihdella siis ehkä kuukaudesta useaan vuoteen kuitenkin, että ne voi olla pitkiä prosesseja, niin siellä on tietysti erityisen tärkeää se kuntoutumisen seuranta. Ja sinne tätä niin kuin GAS-menetelmää nyt muun muassa ollaan käyttöön ottamassa, jonkin verran jo käytetty. Et se on nyt yksi tällainen työväline, mutta tämä on kyllä niin kuin meillä niin kuin työn alla oleva asia. Onko sulla, Karina? No se oikeastaan, miten niin kuin tähän prosessiin vähän niin kuin tuohon lisäten, että sitten kuitenkin siellä yksiköissä on se velvollisuus arvioida koko ajan sitä niin kuin asiakkaan tuen tarvetta, miten siihen vastataan ja miten se muuttuu ja tehdä ja kirjata siitä ihan säännöllisiin väliajoin arviointi, jonka pohjalta sitten pitäisi syntyä se tarve sitten ja meille taas meidän yksikköön tieto siitä, että nyt sitä palveluratkaisua pitäisi päivittää, että nyt on tapahtunut jotakin muutosta ja meidän pitäisi tarkistella uudestaan ja
mahdollisesti se sitten taas vaikuttaa siihen palvelun sisältöön, palvelutuotteeseen, niin molempiin. Olisiko ollut vielä Marketalle tai Karinalle kysymyksiä tästä heidän palveluratkaisumallista? Jos nyt ei ole, niin tosiaan lounaan jälkeen palataan näihin asioihin. Nytkin meillä muutama minuutti, tässä on vielä aikaa, jos teillä tulee jotain ihan erityistä nyt aamupäivänä alustajille mieleen, niin voidaan vielä ottaa ennen lounaalle lähtöäkin, mutta meillä on ollut aika tiukka